tuo pikkunosturi, että niin pystyy se sieltä olla. Sitä täytyy aina sitten siirtää ympäri. Niin, ja se täytyy nyt siirtää ympäri. Tällä päivällä katso on tehnyt tuo auton tuolla. Niin. Ne tippuu tuonne alas. Niin, se on, siinä on päivin kone sitten, että ne vie sitten. Joo. Mitä oli 27 metriä, oliko se enemmän? Jotakin, se oli 30. Joo. 50-luvullahan ne valamalla teki. Niin. 10-vuotias toisen maan. Niin kuin tuo tehti? Niin. Joo. Se maatalousnäppely oli 54 vuonna, niin se oli silloin. Niin kuin nähtävyytenä ja sinne vittiin pääsin tuonne. Sisälle tasanteelle asti mennä yleensä. Joo. Täällä oli niitä talouskuvia, että tästä ympäri. Se niin. Aikalla kameroilla. Kun mä ettei tehnyt kukka asuntua tuonne, nehän tekee tämmösiä. Ne myytyä, tähän on ensin. Niin. Kai se sen verran lujaa se kuvan, että se ei. On se tuo vesisäiliö varsinkin sen. Joo. Tuohan sinä rupesi rappaamaan ensimmäinen tuo tiiliveto. Niin. Tää on vähän muistoja.